Kuka ampuu? Se ampuu mua. Yritti ampua yritti ampua ikkunasta. Pitäisikö ottaa irti? Sai yhä. Tuo taisi kuolla suoraan tosta animaatiosta. Nyt. Se on siellä. Oo, vittu kun meni läheltä. Liinat. Ota yhden. Pari pistolisottia täällä. Nyt se tuli ulos. Vittu mihin Tornista vai? Oi jumalauta. Edelleen tornissa. Joo, oi vittu. Liian Mihin hätäinen. Mihin se kuulo osuu? Ei, en mä tiedä, se meni vittu ohi. Noniin, vittu vihdoin. Osuuko? Joo. Tykkää idiot. Mä painan siitä. Nyt se puskee. Sai. Mihin se kuoli? Tähän säkillä, mutta se kaveri on sen vielä. Eikä se makaa siellä jossain. Makaama. Eli se kartsäkki on tää linnan pihalla oleva Ootas, oota. Se on siis... linnan sisällä. Jep, molemmat kuoli. Vittu jes. Nyt.